kun kirjoitamme koodia, haluamme joskus tarkistaa, toimiiko se odotetulla tavalla. Joskus haluamme myös saada jonkunlaista tietoa, mitä tämä mikropiiri tässä tekee. Ja jotta tämä mikropiiri voisi kertoa meille jotain, meidän pitää avata väylä sitä varten. Ja se väylä avataan tämän sarjaportin kautta. Eli mikropiiri ottaa yhteyden tähän sarjaväylään, joka on tässä, joka sitten on yhteydessä meidän ohjelmointiympäristöön USB-portin kautta. Ja katsotaan, miten se tehdään. Setupissa riittää, että yksinkertaisesti avataan sarjaportti komennolla Serial Begin. Ja annetaan nopeudeksi vaikka 9600 ja lopetetaan puoli pisteellä. Kun ohjelmaa ajetaan, sarjaportti aukeaa, mutta tämän jälkeen ei vielä tapahdu mitään. Jotta jotain tapahtuisi, niin kirjoitetaan tähän loopiin komento. Serial print line. Ja tämän jälkeen voidaan tarkistaa, oliko tässä virheitä. Ja tästä löytyy virhe. Noin. Tämän jälkeen lähetetään sketsiohjelma Arduino-kortille. Ja tämän jälkeen avataan sarjamonitori. Ja valitaan sama nopeus. Ja nyt ohjelma kirjoittaa mikrokontrollerilta meille tähän ohjelmointiympäristöön.